No niin, rakkaat konkelot, nyt olisi esittelyssä minun talon tuo vesiautomaatti, eli vesipumppu. Se on Grundforsin valmistava todennäköisesti. Mitä tyyppikilpeen löytänyt tuosta, mutta epäilen, että tuo on 90-luvulta, ainakin painevesisäiliö kyljessä lukee 1997 hyväksyntäkilvessä. Tuo pumppu on jyrskyttänyt ainakin sen 30 vuotta todella vähillä huolloilla, että hihnoja on pelkästään vaihtanut ja yhden kerran vaihtanut öljyt tuonne. Lähdetään kahtamaan, minkä näköinen vehe kestää niin pitkään. Eli siinähän se on koko kommeus. Eli sanovat, että tämä on Grundforsin pumppu, tuttavallisemmalta nimeltään runkkupumppu. Eli siinä on painesäiliö. Ja sen päällä on sitten mäntäpumppu. Tässä lukee pelkästään saksaa vaan. Ja tuossa lukee, että Löwe Pumpenfabrik. Ja se on tämän hihnakotelon suojakans. On niin innot tuossa paikassa, että en lähde vaihtamaan. Mitäs tähän huoltoon kuuluu, niin tuossa on tuon kiertokangen pesän öljytäyttö ja vaihto. Se on tuossa ajasaatossa pommahtanut irti, niin se on minun nippu sitten laittaa kiinni. Ja siihenhän menee, niin kuin lukee tuossa, että öljytäyttö sae 30. Tuossa on näköjään ohjain, on Danfossi ohjaus. Se ei meille kerro mitään sen enempää. Ei katsota voimavirtakytkentää tuossa vieressä ollenkaan. Se laitetaan tuokin pois. Painesäiliö näyttää että nyt alkaisi olemaan aika viimeiset eliniät. Eli tää vuotaa vettä jo pikkuhiljaa ja kaikki nämä liitokset alkailemaan aika ruosteessa. Säiliö ja pumppu niin todennäköisesti tässä lähiaikoina menee vaihtoon. Ja mitäs ominaisuuksia tässä on? Eli sähkömoottori pyörittää kampiakseli tuolla, kiertokankki ja mitä kaikkea. Sitten tässä mäntä menee männän tappi, mikä tuo nyt on, varsi menee tuonne sisälle ja sitten mäntä jyrskyttää painetta tuolla. Niin kuin näkyy, niin siellä on vettä tuossa astiassa, koska tuossahan on tätä kiristetään tätä mutteria, niin siellä on huopatiiviste. Huopatiiviste ja laakeri, se on tämmönen lätkä, niin tuolla sisällä. Ja ne kun puristetaan tiiviimmäksi, niin se ei sitten tule vettä tänne. Eli tuossa on tämmönen haihutusallas. Ja todennäköisesti tuo vesi, mikä valluu, niin on tuosta haihutusaltaasta. Alright, mitäs muuta? Siinä on painemittari, mikä näyttää, että saattais kohta lähti jopa käyntiin. Putket alkaa pykimään ja pultit ruosteessa. Ja tätä tosiaan niin pyörittää tuommoinen kolmivaihe pumppu. Ja katsotaanpas ne hihnat, nähtäisikö me täältä nämä hihnat. Eli näitä joutuu joka kerta metästämään näitä hihnoja, että mitkä ne oli ne oikein kokoiset. Nyt mä pistetäänkin tähän ihan nauhalle nämä. Hyvä, nyt se muistaa seuraavalla kerralla. Kyllä, eli tämmönen pumppu meillä täällä jyrskyttää. Tämä pitää ihan hirvittävän kauheita ääntä. Kun tämä käypi, se kuuluu tuonne yläkertaan ihan kunnolla. Luonnollisesti, kun mäntäpumppu
hakkaa, niin sehän on ihan kauhea. Sieltä on imuletku tulee ja menee kaivoon. Ja katsotaanhan nuo, onko näissä vaihto vanhoissa hihnoissa mitään merkintöjä. En näe näkyvissä. On näissä 6207 MC. Onko mitään muuta? Eipä oikeastaan, mutta nämä tosissaan, niin nämä on ainoa kulutustavara, mitä tässä on. Niin nuo hihnat. Muutenhan tämä tässä olla möllöttää. Siinä on hihnan kiristys, eli moottorin nosto, pultti tuolla pystyy nostamaan ja kiristämään sitten hihnoja. Ja tosiaan niin kuin näkyy, niin tuossa on kasaa hihnojen pölyä, että tuonnehan se vallo. Semmonen. Semmoinen, katsotaanhan vielä tuo säiliö, eli Oy Lohja AP Virkkalan konepajaa, valmistettu 1997 tämä painesäiliö, ja sallittuja lämpötiloja paineita ei näykään ennen tässä. Mutta tosiaan niin tämä nyt jos on tietäjä tietää, niin ilmoittakkehan, mikä tämä on tämä pumpun tyyppi. Ja saapiko tämmöiseen enää varaosia? Mie epäilen, että nyt ollaan siinä tilanteessa, että tää kun laukin vaan, niin sitten ollaan siinä. Siellä on sitten saksaksi jotakin. Heittähän tuo lamppu tuohon. Saksaksi on näitä asennusohjeita. Kyllä. Semmonen tutustuminen tähän laitteeseen. Mutta tää on tosissaan toiminut älyttömän pitkään. Tää oli siellä ulkona ulkokaivossa ja siellä jyrskytti. Ja nyt se siirrettiin tänne sisälle remontiyhteydessä, että olisi helpompi huolto. Mutta eihän tätä ole tarvinnut huolto ollenkaan, niin ei tässä ole mitään ollut ongelmaa. Näin. Semmoset jutut tällä kertoo, niin palataan asiaa seuraavassa filmissä sitten. Jeps, lisätäänpä tähän loppuun vielä, että etsivä löytäjä. Löysihän mie kun mie katon sillä Löwe Pumpenfabrikenilla netistä, niin ei se enää ole Grundforce. Se oli ennen Löwe Grundforce, mutta nyt tässä on joku Steffen valmistaa sitä jossakin Saksassa päin. Ja tänäkin päivänä tehdään samoja pumppuja, niin hittolainen. Tuommoisahan pystyneekö jo vielä ostamaan uudenkin ja porskuttamaan seuraavat 30-40 vuotta sitten samalla pumpulla, jos tuo leviää. Eli tässä on se tiedot, dataat. Se todennäköisesti on tämmöinen VL1001 tai VL1501 pumppu. Ainakin näyttää samalta. Hyvä. Ei mitään tämän kummempaa. Jatketaan. Tuossa kommentissa joku kysyy, että miten siellä saat palaamaan ne märät oksat tuolta, niin tiellähän nää pallaa. Pistetään vaan lisää vetoja ja luukku kiinni. Niin sieltä ne pallaa ja lämmin on uuni. Justiinsa lisäsin nuo, niin kyllähän ne pallaa. Alright, ja tästä tullaan sitten mittaustuloksia, katsotaan sähkökäppyröitä, kun se valmistuu tuossa nuo PKS-sivulta. Se on moro!